Sä pelasit vielä 21-vuotiaan Kontissa ykköstä, niin voiko sua pitää vähän semmosen kitaparan kehittyen? Ehdottomasti. Että futisura alko Käpylän pallossa ja oikeastaan koko junnu vuoden mä tykkäsin pelaa futista. Mä olin vähän heiveröinen, mä olin vähän pieni, ei oikein jalka riittänyt koko kentällä juosta. Isot pojat työs mua pallosta pois ja fyysinen kehittyminen tuli vasta myöhemmin ja sen takia varmaan myös ei tullut yhtään poikien maaotteluun eikä mitään, että ne pelaajat, jotka silloin pelas, niin oli parempia pelaajia, mutta niin kuin mä sanoin, mä tykkäsin treenaa, mä tykkäsin olla jätkien kanssa, nauttia siitä futiksen pelaamisesta ja sitten yhtäkkiä harjoittelu rupesi vähän tarttumaan, alkoi tulee vähän liiaksi, alkoi samaa vähän nopeuttaa ja sitten ehkä mikä oli hyvä, kun oli aina ollut se pieni heiveröinen, niin joutui ehkä muita keinoja keksiä, että miten vähän edes pärjäsi siellä kentällä. Että joutui vähän miettimään pelaamista, missä asennossa saa pallot, mihin sijoittuu, miten havainnoi kenttää. Että mä uskon, että siitä oli, kun katsoo nyt taaksepäin, niin oli mun uralle ainoastaan hyötyä. Että sai ihan rauhassa olla. Vähän siinä kakkoskategoriassa sai rauhassa tehdä omia juttuja ja kehittyä omaa tahtiin. Varmasti auttoi niin kuin myöhemmän vaiheessa sitten. Tosiaan alle 21 tuli sitten debyytti maajoukkueissa, niin onko sulla sieltä muistoja? On itse asiassa. Heliskoski Jyrä oli valmentaja. Muistaakseni me lähdettiin, olisiko se Saudi-Arabiasta johonkin, me lähdettiin pelaamaan pari maattelua. Itse asiassa mä olin siihenkin jengiin, mä olin niinku yli-ikäinen. Mutta jotain sai ottaa muutama yli-ikäisen sinne ja pääsin mukaan siihen. Ja itse asiassa ne pari matsia meni tosi hyvin siitä ja sitten tulikin sit heti kutsu A-maajoukkojen mukaan Kuwaitiin ja päästä sinne mukaan, niin mä muistan, kun mun faija haki mut lentokentältä, kun tultiin reissusta, mä sanoin, että faija, hei, mulla on yksi maaottelu, kukaan ei voi ottaa sitä mut pois, että mulla on yksi maaottelu, kela faija sitä, yksi maaottelu, mulla kukaan ei voi ottaa mut sitä pois, että mä olin niin, en mä ollut ikinä uskonut, että mä pääsin A-maaottelun pelaamaan ja kun mä sain sen ekan matsin, niin mä olin niin onnellinen. Sitten 99 pelasitte Sloveniaa vastaan. Se oli Slovenia kumminkin ihan kova joukkue, ne vuotta myöhemmin pelasi EM-kisoissa. Minkälainen matsi tämä oli? Joo, totta kai. Sitten on nyt reilu parikymmentä vuotta. Itse asiassa hieno sattuma synttäripäivänä. Ja mä muistan, maajoukkueen Lennu järjesti synttärikakut matsin jälkeen sinne. Ja mitä mä muistan pelistä, niin mä muistan Miksu teki maalin. Miksu teki maalin ja Stadika ei ollut ihan ehkä viimeistä huutoa siinäkään, mutta hyvä vastustaja oli. Että nämähän on hyviä futaajia ja lähti siitä hyvää nousuun se, mutta joo, se on oikeastaan se suurin, että synttäripäivä, sain synttärikakun matsin jälkeen ja saatiin 1-1 tulos kuitenkin siitä, että ihan ok. Aika moni siitä joukkueesta, niin kuin Miksu, sinä, Joonas Kolkka, Mika Lehkosua, on päätynyt sitten valmennustehtäviin, niin oliko tämä sulle selkeää ihan uran aikana? Itse asiassa ei ollut ja nyt jos katsois mitä voisi tehdä toisella lailla, niin olisi voinut ehkä vähän systemaattisemmin miettiä sitä, että jos musta tulee valmentaa, että mitä kannattaisi tehdä. Mutta sitten taas toisaalta mä mietin, kun sä pelaat, sun pitää lyödä kaikki siihen pelaamiseen ja mä löin kaiken, mitä mulla oli siihen pelaamiseen. Ja ajattelin itse asiassa peliuran aikana, että ei musta kyllä ikinä tule valmentaa. Että se on niin paljon duunia, se on niin paljon, mä näin, kun aamu tuli treeneihin, valmentaja oli siellä, kun illan lähti, valmentaja oli siellä, että nehän on niin pitkiä päiviä sillä ja sitten taas toisaalta kyllä olisi kiva käydä sanoa myös, ehkä joskus tuli vähän arvosteltua omia valmentajia, että ei se voi noin vaikeaa olla vetää treenejä, että tuntui itsestä, että miten tämä voi olla näin vaikeaa. Totta kai pelaajana sä haet, katsot niin paljon oma itsesi kautta, että olisi tämä hyvä treeni nyt mulle. Ei ehkä nähnyt sitä kokonaisuutta, mitä valmentaja yritti hakea siinä. Ja nyt kun on muutaman vuoden valmentanut, niin näkee, että kuinka haastavaa tämä on. Että sulla on ne 25 yksilöä siinä, mutta sitten pitää kuitenkin ne kaikki saada niin kuin pelaamaan joukkueella ja yrittää saada just myytyä se, että okei, tässä vaiheessa tai ehkä nyt on Simo sulle se paras treeni, mutta meidän joukkue tarvitsee tässä vaiheessa, jos me tehdään joukkueena tämä paremmin, niin säkin pelaat pelaajana sitten paremmin. Että paljon on kehittynyt niistä, miten näki ja ajatteli peliä silloin, kun itse pelasi. Sä pelasit maajoukkueessa sitten aina vuoteen 2003 asti, niin onko jotain tiettyä muistoa, mikä sieltä erityisesti tulee? Olin 32 matsia pelasin ja
muutamassa matsissa olin, tai aika monessakin matsissa olin penkillä. Tota, niin. Ja täytyy sanoa, että jokainen tapahtuma on ollut ja saanut kutsun maaottelutapahtumaan, niin se on ollut spesiaali keissi. Ja siitä iso kiitos joukkuekavereille. Ja eritoten silloin, kun pelasi ulkomailla ja oli kotimaaottelut, ties, että pääsee Suomeen leirille. Se oli tosi makeita tulla. Ties, että pääsee pelaamaan omien fanien eteen Olympiastadikalle tai missä pelattiinkin. Ne oli tosi hienoja muistoja. Että totta kai aina kun on voittanut, on ollut hienoja, on ollut upea fiilissä se kunnia pelata Suomelle. Ja ehkä se on niin kuin, se kokonaiskuva on ollut se, että miten mahtavaa se on ollut pukea se Suomi-paita päälle. Ja mä uskon, että kaikki pelaajat sanoo sen, että kukaan ei kokenut sitä, että vaikka on tiivis oma ottelurytmi omassa seurassa ja tulee maaottelutauko, että no niin, nyt mä haluan lähteä maaotteluun. Sitä itse asiassa katsotaan jo pitkän aikaa, että no tossa tulee maaottelutauko, että tosi makeeta, että mä, jos pääsen joukkueeseen, niin pääsen käymään tuossa Suomessa ja pääsen näkemään suomalaisia, pääsen syömään suomalaista ruokaa, juomaan suomalaista kahvia, näkee niin kuin ehkä vähän omia kavereita siinä. Että se oli hienoja aikoja ja se tietyllä tavalla hektiseen siihen joka päivä arkirutiiniin, se oli semmoinen virkistävä niin kuin poikkeus päästä pelaamaan tai saada pelata maaotteluita. Ja niin kuin mä sanoin, niin jokainen on ollut ainutlaatuinen tapahtuma, jokaisesta ollaan nautittu, vaikka välillä hävittiin ja välillä voitettiin ja välillä pelattiin vähän paremmin, mutta jokaisesta on jäänyt niin mahtava muisto ja mitä on kiva muistella nyt jälkikäteenkin joukkuekavereiden kanssa. Kiitos.